Mr. nyt täällä taas. Tänään kuvataan Build Battle Hypixelissä. Tämä on Build Battle video. Ja sitten tulee sitä Survival Gamessia, Predicatsia ja muita. Ja tällä hetkellä siellä on, kun mä tein sen ekan videon, niin tietenkin 0 katsojaa. Ja ei se niinku jotenkaan ihmetytä mua tai sillain, mutta kyllä niitä tulee vielä sitten niitä katsojia, mutta mennään matsiin. No niin, sitten ollaan täällä ja nyt odotetaan, että alkaa ja sitten äänestetään se aihe. Nyt jotain hyviä aiheita, please. Okei. Dragonfly Tools, Fisherman, Astronaut, Pirate. Mä otan joku sudenkorinan. Please. Dragonfly. Elikkä. Mä tiedän jo mitä mä teen siivet. Siivet mä teen tuosta. Sitten wool. Se onkohan tästä clayta, koska toi wool ei näyttänyt kovin hyvältä. Joo, tähän on hyvä. Sitten jotain mustaa. Block. Tuossa on jotain random värejä vaan, katsotaan että toimisiko ne hyvin. Noin. Sitten tehdään tietenkin ilmaan, koska sudenkorantohan eikö se lennä? Joo, lentää. Miten mä teen? Totta kai se lentää. Sitten niin kun tässä on ne siivet sillä. Okei, tää näyttää kyllä nytkin perhoselta, ettei sen puole. Nyt ehkä vähän enemmän joltain muulta. Noin. Ei mun kyllä keksi hyväni. Anteeksi kun mä oon hiljaa, mä vaan keskityn tähän. Okei, no keskityn tähän, nyt ei sillä ole kovin paljon tarvita, jos totta puhutaan. Aha. Tokka toi ja toi. Noin. Okei, tää kyllä näyttää ihan rumalta. Tehdään tähän vähän niinku eri värisiä näitä palikoita. Esiin tää nyt laitetaan vaikka toksi. Sitten tää pää voisi olla vähän niinku tällaista. Ei tää on muuten hyvä. Ei ookaan. Kyllä tää on se paras. Sitten näiden niinku. Tää voisi olla vähän niinku tolleen. Mistä palikasta laitetaan tosta. Noin. Sitten onko sillä niinku minkälaista suuta? Minkälainen suu sillä olisi hyvä? Hei, mä just keksin hyvän muutos. Joo, älkää välittäkö näistä napeista vielä. Anteeksi siis tänne. Joo, ehkä ei. Te ehkä arvaatte mitä mä aion tehdä. Ei, miten näitä tehdään? Mä tein näistä joskus silloin ihan niinku sujuvasti ja. Miten mä teen näitä? Mä en osaa tehdä näitä kunnolla. Noin. Ei. Ei, miten mä otan näitä? Mitä hemmettiä oikeasti? Mä en osaa ottaa näitä. Miten mä otan näitä? Ei, se ottaa aina ton mustan. Mä en halua sitä mustaa siihen. Please.
se ei vaan niinku anna sitä. Ei se ei vaan, tää on niin vammainen tää peli, että tää ei vaan voi ottaa sitä. No niin sitten, noin kaikki tänne. Sitten laitetaan tämä. Noin, siinä on mun hieno sudenkiranto. Okei, tää saa... Tai jopa itse asiassa aika hieno, mä en paljon uuri. Tai no... Eikö tässä ok? No ei, no se näytti vähän keskijääneeltä. Okei, tää ei oo mitenkään sudenkuranto. Tää on koiraita, sen takia se saa superpuupi. Anteeksi. Tää saa... Skuudin ylös, kerkesin antaa. Tää saa puukin, mä en tykkää tästä. I don't like it. Tis. Ihmettelin, että onko tällä sitä sudenkurantoa. Hei, tää on hieno. Tää saa woodin myös. Nää kaikki on itse aika hienoja. Hei, nää siiet on kyllä aika hienot myös. Sitten... mä en tykkää tästä. Tässä on laitettu vaan pelkkää pinkkiä sitten noita buttoneita silminä. Okei, tää näyttää sitten ampiaiselta, joten mä en tykkää oikein tästä. Tää on kyllä hieno tää. Tää näyttää niinku, että tää niinku lentää jossain pilvien yläpuolella. Pixel-artti, joten tuuppi, koska yritetty on. Ja sitten mikä sitten seuraava. Okei, tää on vähän ottanut tosissaan tuon Dragonfly. Ton nimen. Enää lyö mikä on tämä. Ei oo, mä en edes kysy. Tää on hieno, tää saa okon. Mä voin määrätä siipiä tossa, no niin sitten tää mun hieno. Ok. Puuppi, ok. Legendaaria käteen, tää on mun työ. Niin. Jokin 8. Joo, elikkä joo, mutta tykkää, painakaa sitä tykkäysnappia, jos tykkäsit ja tilatkaa kanavaa, tai muuten Cloudi tulee, okei se on vanha juttu. Ja, mutta joo, ei mulla siis muuta, ja me nähdään sitten seuraavan videon päässä, moikka!